Eihänpäs kooda-aiheinen video taas pitkästä aikaa. Nyt on tullut tuo sisätila puhallin tiensä päähän, eli välillä mykistyy kokonaan ja välillä pitää ihan hirviää ääntä. Netistä tuossa katteli vähän ohjeita, että minkälainen operaatio se on vaihtaa, niin ei oikein hirveästi löytynyt vaihto-ohjeita. Vanhempiin malleihin kyllä löytyy, mutta tähän uuteen ei, tai uudempaan. En tämäkään enää uusi oo. Tästähän on tullut seuraava neloskoppa jo nytten, ja onko jo vitonenkin, en oo perehtynyt siihen aiheeseen, mutta tosiaan välillä pitää ujeltavaa ääntä ja sammuu kesken kaiken ja välillä pelaa taas ihan moitteettomasti. Siellä oli jossain brittifoorumilla oli siitä juttua, että tyyppivikana on, että laakerit kuivuu ja sitten hiilissä on ongelmia, että ne jumittuu. Ja mä sen värkkäsin tuossa irti. Se oli ihan hiilenmujua täynnä se moottoriympärys ja hiilet kyllä liikkuu, mutta ne oli aika vähissä. Sitten samalla se moottorissa se kontaktoripinta, vai miksi sitä nyt sanotaan, mihin hiilet hankaa, niin se oli aika naarmuilla. Että eiköhän tuo vaihtoon mene. Hiiliä en jaksa ruveta vaihtelemaan, niitä ei sopivia löydy, ne oli niin erikoisen malliset. Niin vaihdetaan nyt kokonaan uusi moottori. Alkuperäisellä näytti oleva tuolla M-kaupassa niin hintaa reilu 300 €, ja sitten löytyi pariakin eri tarvikemallia. Toinen oli 179 € ja halavin oli sitten, että tässä on 30 huitteilla, mutta otetaan se keskihintainen. Siinä oli valmistajaksi merkattu Denso ja brändi oli Nissens, eli tuota, luulisi olevan ihan semmoinen kunnollinen yksilö. Pitääpä nyt käydä hakemassa se sieltä. Katsotaan minkälainen se vaihto-operaatio. Se on hyvin simppeli loppujen lopuksi, kun siihen pääsi jyvälle. No niin, aloitetaanpa homma. Ja puhallihan löytyy Skodassa. Pahoittelut likaisesta lattiasta, mutta sehän löytyy täältä. Eli ensimmäisenä otetaan tämä suoja pois tästä. Tuo lähtee ihan nyppämällä tuo nupukka pois ja sitten täältä äkkiä tämä foami. Ja siellä se näkyy nyt koko kommeus. Ja tämä ei ole sen kummemmin kiinni, kuin että piuha otetaan ensimmäisenä irti. Eli tämä on se tuleva virta tuolle esivastukselle. Ja tämä pitäisi lähteä ihan täältä sormin nyhtämällä, kun löytää vaan sen klipsin tuolta, millä se on kiinni. Noin. Elikkä siellä on, näkyykö kuvassa, tuommoinen klipsi tuolla reunassa, niin sitä pitää painaa. Sen jälkeen takaa reunalta löytyy, en tiedä näkyykö kuvassa, jos laitetaan tuolta valoa vähän sen, niin tuo läpykkä. Tätä pitää vääntää ja sen jälkeen pyöräytettää. Noin. Ja nyt meillä tulee puhallinmoottori paketti täältä pois. Ja siinä se on. Elikkä tämä on tosiaan, täältä näkyy, niin hiilet on aika loppu. Ne on ihan kulunut tuommoiselle kupille ja ne on tuommoiset erikoisen malliset. Tämä edelleen toimii. Nyttenkin tuossa motonettireissulla niin se kuitenkin toimi, mutta vaihdetaan nyt uusi.
Katsotaanpa sitä uutta tuolta paketista. Semmonen systeemi se on muoviin pakattu ja Nissensi on brändi. Pitäis olla päkeeren mukaan ihan laadukas. Näpäs puraan tämän muovipussista pois, niin vertaillaan sitten. Pieniä eroavaisuuksia on tässä ulkonäössä, mutta ei mitään merkittävää. Tämä on se uusi. Tässä on tämä vanaha. Vanahassa on tuommoinen joku jäähdytykseen liittyvä, moottorijäähdytykseen liittyvä yksi ylimääräinen tunneli, mutta nyt tästä pitää ottaa tuo esivastuspaketti irti tästä vanahasta ja siirtää se tuohon uuteen. Se on kahdella T15 kantasella torksiruuvilla. Passaa siihen näköjään joku hyllysäkin, niin pyöräytettäpä tuo irti. Tästäkin pitää tämä johto ottaa. Johto ottaa ihan ensimmäisenä ja sepä ei näköjään kun toisella kädellä kuvaa, niin se ei olekaan, noin se lähti kuitenkin. Sen jälkeen nämä kaksi ruuvia täältä pois, niin tämä lähtee tämä paketti tästä. No niin, nyt on esivastuspaketti paikallaan ja sen vaihtamisessa on nyt tärkeää muistaa vaan se, että tätä roottoria ei niinku nojata mihinkään. Tai murjota, se menee epätasapainoon. Ja tätä jos sievästi pyörittää tässä, niin täällä näkyy esimerkiksi tuolla tuommoinen metalliklipsi. Niitä ei saa missä tapauksessa mennä ottaen pois, että ne on ihan tasapainotusta varten, että se ei ala jurisemaan. Mutta siinä se nyt olisi valmiina, niin ei muuta kuin tökätä se takaisin tuonne omalle paikalle. Eli lukitusklipsi, missä näkyy tämä nuoli, niin se tulee tuonne eteenpäin. Ja nyt koitetaan olla murjomatta tuota puhalinrupelia tuosta. No. Oikeassa asennossa, kun se siihen laittaa, niin se kyllä naksahtaa nätisti. Siihen moottorijohto paikolleen ja syöttökaapeli paikolleen. Sen jälkeen tuosta foami takaisin. Katsotaan, että nämä jalkatilasuulakkeet menee näihin reikiin hyvin. Ja sitten tämä muovinatukka tuohon. Pitää etsiä semmonen hyvä asento, että he tarttuu kiinni. No. Siellä on. Se ei ollut sen kummempi operaatio. Onpa pölyinen. Pölyinen auto, pitää ruveta siivua, muutenkin törkyinen, mutta hirveä hyvin hönkäsee, eikä kuulu ylimääräisiä mekkaloita tuolta nyt. Eli tämä oli jymymenestys. Mutta tämä ikässä tosiaan tuo puhalinmoottori, niin siinä ei ole minkäänlaista ruuvikiinnitystä. Ainoastaan se esivastuspaketti on kahdella niillä ruuvilla kiinni, mutta moottorin saa paljon käsin ilman työkaluja irti. Suojasta nasta irti. Sen jälkeen etsii sieltä keulan puolelta sen lukitusklipsin. Ja siitä kun vääntää alaspäin ja samalla pyöräyttää, niin se moottori lähtee pois. Ja takaisin laittoon sitten vaan päinvastoin. Johto pitää muistaa irrottaa sinne, ettei se ole kiinni. Tämmönen video tällä kertaa. Saatiin tällekin nyt muutama minuutti pittuutta, vaikka ei tuo isompi homma ollut, mutta se on aika tärkeässä roolissa näin syksyllä nyt, kun alkaa ilmat viilenemään ja aamullakin on melkoinen kosteus, kun lähtee ajelemaan, niin se on ihan mukava, kun puhalin pellaa. Katsotaanpa seuraavaan kertaan. Se on moro.